Voisi mä heittää rännin tuolta alhaalta. Tälle pakille. Eikö sen vastuulla, että sä saat? Vähän mietitään hetkonen, että missäköhän mä oikein oon, että mitenköhän mä oikein touhaan. Mutta kyllä sitä aika nopeasti sen omaksu, että nyt ollaan täällä ja tehdään hommia tänne. Ja yritetään samalla kehittyä itse pelaajana. Muista tilata Liiga Läpimurto-kanava ja napauta kellosta ilmoitukset päälle, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Toiveisiin ja pyyntöihin on vastattu. Tässä jaksossa vierailemme Kuopiossa, jossa Kasper Simontaival kertoo ensimmäisestä kaudestaan Kalpan väreissä. Jakson lopussa TPS:n slovakialaishyökkääjä Juraj Slavkovski pääsee vastaamaan katsojien lähettämiin kysymyksiin. Kasper Simontaival muutti täksi kaudeksi uusien haasteiden perässä Tampereelta Kuopioon, kun hän allekirjoitti Kalpan kanssa 3-vuotisen sopimuksen. Ammattipelaajan arki on hyvin samanlaista kuin Tampereella, ja Kuopio on alkanut tuntumaan lyhyen totuttelun jälkeen kodilta. Arkihan on Kuopiossa aika niin kuin samanlaista, mitä se on varmaan monessa muussakin paikassa. Yleensä kävelen tuohon hallille ja sitten siinä, mitä paljon pyörää tai jotain vastaavaa, teen noita omia juttuja, mitä tarvii tehdä. Ja sitten on jotain fysiikkaharjoitusta ja sitten jää yleensä joka päivä. Ja yleensä käydään siinä yläkerrassa syömässä, kun siinä on se ravintola. Ja sitten loppupäivänä teen jotain muuta kaikkea kivaa. Pelaan pleikkaria tai katselen sarjoja tai hengailen puution kanssa tai jotain vastaavaa. Tämä on ollut kyllä ihan mukavaa täällä ja kaikki on ottanut kyllä hyvin vastaan tuota hallilla. Ja tosi niin kuin mukavia tyyppejä ja meillä on tosi hyvä niin kuin meininki tuo joka päivä. Tämä, niin kuin, tosi kiva lähteä joka päivä niin kuin hallille ja niin kuin hommi. Tappara kasvatti lähti hakemaan Kalpasta isompaa roolia ja tekemään samalla lopullista läpimurtoaan liigajäillä. Los Angeles Kingsin varaaman hyökkäjän tavoitteena on kasvaa Kuopiossa NHL-tason pelaajaksi. No kyllä se tuntuu ihan niin kuin mukavalta pelata muuallakin kuin Tapparassa. Että Kalpa valikoitu ihan hyväksi vaihtoehdoksi. Ja niin kuin, totta kai se oli aluksi vähän outoa, että kun pukenut sinioranssia koko uran päälle ja yhtäkkiäkin on mustakeltaista, niin vähän mietitään hetkonen, että missäköhän mä oikein oon, että mitenköhän mä oikein touhaan. Mutta kyllä sitä aika nopeasti sen omaksu, että nyt ollaan täällä ja tehdään hommia tänne ja yritetään samalla kehittyä itse pelaajana. Seuran vaihtuminen tuo aina mukanaan uusia tuulia. Simontaipaleen mukaan siirto Tapparasta Kalpaan on näkynyt eniten joukkueiden välisissä pelitavoissa. No siis joo, on tietysti niin kuin Tapparalla ja Kalpalla aika paljon eroja. Niin kuin, en tiedä miten arjessa ehkä vähän enemmän tehdään niin kuin yhdessä juttuja. Tapparassa oli ehkä vähän enemmän niin kuin, oma-aloitteisuutta piti olla ehkä vähän enemmän. Ja sitten just niin kuin, no tietysti pelihän on ihan erilaista, että täällä Kuopiossa niin peli perustuu aika paljon niin kuin luisteluun ja semmoiseen niin kuin työntekoon. Että totta kai niin kuin Tapparassakin tehtiin niin kuin töitä, mutta vielä enemmän niin kuin luetaan siihen, että ollaan vahva luistelujoukkue ja että pärjätään sillä ja että yritetään pitää paljon kiekkoa ja sitten Tapparassa taas enemmän niin kuin miettii sitä pelisysteemiä ja tällä, että täällä enemmän niin kuin mennään just sen luonteen ja semmoisen niin kuin ilmeen kautta. Kasperin ura Kalpassa sai loistavan startin, kun hän teki 2 maalia heti ensimmäisessä ottelussa. Alkukautta varjosti kuitenkin loukkaantumiset, joista toivuttuaan hän kävi hakemassa pelituntumaa Lukossa. Nyt alkukauden vaikeudet on selätettynä, mies on kunnossa ja kaikki näyttää jälleen hyvältä. No joo, ollut kyllä itsellä nyt aika vähän rikkonainen toi alkukausi, että siinä lähti ihan hyvin, kun tultiin sieltä Plymouthista nuorten maajoukkueesta ja lähti niin kuin ihan hyvin täällä harjoituspelit ja sitten tuli pieni alavartalovamma ja sitten kuntouduin siitä ja ehdin pelata muutaman pelin ja sitten tuli niin kuin, vähän niin kuin samantyylinen vamma, että vähän niin kuin uusiutui se vamma, niin
sitten sen jälkeen oli jotenkin, tuntui, että oli jotenkin huonossa kunnossa ja siinä meni sitten hetki, että pääsi niin kuin takaisin pelikuntoon, että vasta tuntui, että nyt niin kuin just ennen Rauman reissua ja nuorten kisoihin niin kuin vasta niin kuin NS ei kuntoutunut, mutta silleen tuntui, että on taas niin kuin täydessä niin kuin pelikunnossa. Että jotenkin tuntui, just kun pelasi, niin tuntui, että ei, ole ihan niin kuin, ei pysty ihan satasella pelaa ja kamppailla ja tälleen. Että mikä vaikutti tosi paljon nuo loukkaantumiset, varsinkin niin kuin, ja mitä luulen, niin varmasti on niin kuin henkistä enemmän kuin fyysistä, että se niin kuin hankaloitti vähän sitä ja sitten sit sai hyvän mahdollisuuden lähteä käymään Raumalla sen yhden viikon siinä, että siellä oli vähän koronan runtelema joukkue ja tarvi vähän vahvistusta ja meillä tuossa oli vain yksi peli ja siellä oli kolme peliä, niin just se, että sai niinku takas sitä pelituntumaa ja tatsia, mikä niinku on ollut. Ja se kyllä, pakko sanoa, että henkisesti kyllä teki aika hyvää, että näki vähän niinku uusia kulmia niin sanotusti ja uuden joukkueen ja pääsi niinku pelaamaan tosi paljon ja sai niinku sitten tatsia ja vähän niinku itseluottamusta taas niinku pienten asioiden kautta kerättyä. Et se oli kyllä tosi positiivinen reissu ja sitten sit viikko täällä vielä ja sitten lähdettiinkin kisoihin. Fiilis ja odotukset olivat korkealla, kun nuoret leijonat lähtivät taistelemaan maailman mestaruudesta Kanadassa pelattuihin MM-kisoihin. Turnausta oli odotettu pitkään ja hartaasti, sillä se oli monelle pelaajalle viimeinen yhteinen tapahtuma juniorimaajoukkueessa. Oli kyllä niin tosi positiiviset odotukset ja tosi niin luottavaisin mieleen, että meillä oli mun mielestä tosi hyvä jengi kasassa. Ja sitten siinä, mitä harjoituspeli meni hyvin, että pystyttiin vähän niin kuin heikommallakin esityksellä voittamaan USA, ja niilläkin oli kuitenkin aika kova nippu. Ja sitten ne kaksi ekaa peliä, vaikka ei nyt niin kuin nimellisesti ollut ehkä ihan niin kovia vastustajia, mutta kyllä siellä Kauvolassa oli aika paljon hommia tähän, että niitä voittoja tuli, koska helkkarin fyysisiä pelejä ne kuitenkin on, vaikka niin kuin, kuitenkin jätkät pelaa niin kuin just Saksan ykkössarjaa ja Itävallan sarjaa, että ne on kovia matseja, vaikkei ne ehkä niinku telkkariin siltä näytäkään. Mutta ja sitten siitä vasta niinku tuntui, että siitä se vasta niinku lähtee. Et saatiin tosi hyvä positiivinen niinku fiilis sinne päälle ja kaikki on niinku valmiita lähteä kamppailemaan oikeasti sitä niinku mestaruudesta. Kolmantena ottelupäivänä tipahti kuitenkin uutispommi, kun turnaus päädyttiin keskeyttämään yltyneen koronatilanteen takia. Kansainvälisen jääkiekkoliiton päätös oli luonnollisesti jättimäinen pettymys koko joukkueelle. Pettymyksen käsittely vei kaikilla oman aikansa. No joo, olihan se tosi iso pettymys kaikille, että siinä just sahailin mailoja, siinä oli välipäivä, kun se oli se tsekkipeli oli peruttu siinä just. Ja mentiin sitten niinku reenaahallille, että saatiin vähän niinku ekstra vapaa päivä siinä. Ja sahailin siinä tosiaan mailoja, kun se meidän huoltaja tulee ja sanoi, että ei tosiaan tarvii enää sahailla noita mailoja. Mä sanoin, no mikä homma, että mitä nyt tapahtuu. Että ilmeisesti koko leikki nyt perutaan, mutta ei helkkari, että ei ole tosissaan. Sanoin, juu, että näin on. Ja sitten menin siihen koppiin ja katsoin, että siinä taulu lukee, että palaveri olisiko ollut 13.45. Vähän kaikki tajusivat, että mistä on kyse. Että ilmeisesti joku oli lukenut niin kuin TSN:n sivuilta, että turnaus keskeytetään. Ja sitten meitä tuli siihen aikalla toi niinku ydinporukka UKO, niinku U16 lähtien niinku polkua kulkenut meidän kanssa, minä ja Puutio ja Viro ja Rofkin ja Hirvonen ja Niemelä ja kaikki nämä, ketä siinä on ollut niinku melkein kaikki tapahtumat mukana, niin aika niinku pettyneitä ja vähän semmoinen niinku uskomaton olo, että onko tämä nyt niinku totta, että miten meiltä voidaan niinku viedä nämäkin kisat, että just silloin kun korona alkoi, niin joka meiltä vietiin se U18-kisat, mitkä piti pelata siellä Plymouthissa, ja sitten nyt meiltä vietiin nämä kisat, niin semmoinen jotenkin tosi semmoinen tyhjä ja semmoinen uskomaton olo, että voiko tämä olla totta, eikä kukaan sitten niinku siinä edes niinku miettinyt tai ollut silleen surullinen. Ja sit siinä hetken spekuloitiin ja puhuttiin, että no ei tämä nyt ehkä vielä, että ehkä nämä järjestetään joskus myöhemmin tai jotain vastaavaa, mutta aika niinku semmoinen tyhjä ja surullinen ja pettynyt ja semmoinen vähän jopa niin kuin vihainen olo sitä niin kuin turnauksen järjestäjää kohtaan, että miten ne on voinut vetää noin vihkoon sen koko touhu. Sitten siinä oli pieni palaveri sitten, jossa sitten meidän GM Kimmo Oikarinen niin sitten kertoi tämän faktan, että kisat on keskeytetty ja sitten siinä
hetki puhuttiin ja mietittiin ja tuijoteltiin lattiaa ja synkisteltiin ja sit mentiin eteenpäin. Voisin mä heittää rännin tuolta alhaalta. Tälle pakille. Eikö sen vastuulla, että saat? Maajoukkuepelien mukanaan tuoma lyhyt joulutauko seurajoukkueen arjesta teki Kasperille hyvää ja se antoi samalla lisäboostia loppukauden liigapeleihin. Kyllä aika innoissaan tuon pienen breikin ja tuommoisen NS-joululoman jälkeen tuohon arkeen takas kiinni, että aika paljon niin kuin virtaa ja intoa ja sitten vielä sai tietysti itse luottamusta tuolla, kun meni hyvin nuo pelit ja sai niin kuin vastuuta ja sai tehdä paljon kaikkea, niin varmasti huomaa sen jäällä ja tolleen, että on vähän enemmän itseluottamusta ja uskaltaa pelata paremmin ja niin kuin tuoda niitä vahvuuksia esille. Että tekee kyllä ihan hyvää pieni breikki, vaikka koko ajan niin kuin haluisikin tehdä, niin tekee ihan hyvää huilullekin välillä. Seuraavaksi Red Bull läpimurto lämäri, vuorossa TPS:n Juraj Slafkovski. Jurkko. Hug Restaurant. Austin Matthews. Today I didn't put sauna on. Moi, mitä kuuluu? Most likely now in the school because my dad is very strict. I'm not sure, but in locker room, Ruben Rafkin, DJ, sometimes Finnish music. I don't understand, but English is good. Bauer Vapor Hyperlight, Curvis P28 and the Flex is 95. Many, well, I think at least like over 12, over 15, depends how many I get. Give some money to my parents, to my friends, and buy some house and good car. Barcelona. For me, Helsinki, IFK. Ruben, or also Philip Sandberg. Tulevissa jaksoissa. Läpimurtokypärä. Meni itsellä semmonen 20 peliä, että sai ekaa kertaa päähän. Lähtekö olet, mistä haluan niin aina pelata?